Tervetuloa uudemman YouTuben videon pariin. Tänään me ollaan Lännen tilalla Lumijoella ja mennään katsomaan mitä täällä on kaikille lapsilla aktiviteettia. Tää on oikeastaan tämmönen maatilaelämyksen kokemus nyt meille koko perheelle, vaikka me ollaan itsekin mansikkahommissa, mutta tää on vähän isompi tila ja täällä on enemmän lapsille, tai oikeastaan koko perheelle, mutta enemmän sillä, että koko ikä sille, kaikenikäisille ihmisille täällä näin aktiviteettia. No niin, mennään tsekkaamaan mitä täällä on kaiken näköisiä. Varmaan kannattaa käydä kysymässä ihan just muusilta. Se tuli selkeäksi. Sitten lempihetki somevaikuttaja uralla. Kautta paras video. Tää on monta hetkeä tulee mieleen, mutta varmaan yksi tämmönen aika ikoninen hetki oli tossa viime helmikuussa. Korjaa, jos on väärässä. YouTube All Starsissa oli loppuun myyty Nokia-areena. Mä oon aikanaan jääkiekkoa itekin harrastanut, kävin yksissä treeneissä. Sitten oli vähän paitsionkaan ongelmia, mä lopetin. Oli monta vuotta taukoa, mutta 15 vuoden jälkeen niin tein sitten paluun jäälle ja pääsin sitten... Mä olin jäällä silloin kun tuli maali. Joo, siinä oli myös... No niin, mennään maistamaan miltä maistuu rieskapizzat. Kuulostaa tosi eksoottiselta. Mä oon pizza oikein fani. Niin mennään maistamaan ja tilataan nyt muutamia vähän erilaisia pizzoja. Niin kohta nähdään minkälainen arvostelu on. Odotan innolla. Suu maukkaana. Nam nam. No niin, ruvetaan maistella. Täällä olisi kinkkuu ja kebabia ja sitten oli pestoa ja tomaattia. No maistetaan. Ei mä kyllä ennen rieskapizzaa maistanut. Miten tää on? Tää
Voi kukaan vielä haukana tässä. Miten malttamaton lapsi menossa jo. Noin. Maistetaan. Joo. Ensipurasulla tuntuu siltä, että majoneesi ainakin maistuu. Kebu. Tykkään tästä pohjassa. Maistuu oikeesti hyvää. Se varmaan tekee näitä kotona. Mitä olisi? Toimii. Mä en tiedä millä ne paistaa oikein tätä, mutta vähän tämmönen kavukin tulee maistua tossa. Mut hyvää. Oli oikeesti 4/5. Ehkä siinä vähän tommonen savun maku. Nyt otetaan tämmönen kuin pesto, majoneesi ja tomaattia. Ui, pesto tulee ainakin hyvin. Aika eksottinen. Oho. No, maistetaan tomaattia. Täytyy sanoa, että mä yleensä kebu ja tommonen lihamestari ja tykkää semmoista pizzasta. Mut tää on paljon maukkaampi. Mä tykkään tästä yhdestä aineesta. Viis kautta 5 tällä kertaa. Toimii. Mä teen kyllä kotonakin näitä. Mä en tiedä kuinka vaikeat näitä on. Niin näyttää tosi hyvältä ja toimii mulla ainakin. Tää tarvii ehkä tällainen, että toimii toi systeemi. Aion tehdä kotona kyllä. Tässä varmaan tehdä video siitäkin. Maistaa, onko yhtä hyvä kuin nämä? Ei mitään. Jatkamme. Tiedätkö multa, että tää rieska on täältä ihan itse tehtyä. Tää on hyvä. Löytyyköhän kaupasta? Varmasti löytyy. Seuraavaksi mennään maistelemaan vähän vohveleita. Odottelen innolla maukkaasti. Vatsa kiittää ja kumartaa. Ani, paistiainen vohvelista. Otin siis kermavaahtoa, mansikkaa, vaahtokarkkeja. Ja en ottanut nutella, en välitä nutellasta. Mansikkahilloakin. Nice. Oho. Mä on suussa sulaa oikein. Maistetaan vähän jokaista. Mä varmaan näitten omat mansikat täällä ja onko oma mansikkahillaa? Kautta 5. Aina herkku. Tuo lippis ei ole myynnissä. Kaikki loppu kun myyty. No pinkkilippis on joku työntekijä ja multa nyt jäi saamatta. Voi voi. Oisin halunnut tuon pinkkilippiksen, mutta ei. En saanut. Eikä tiedä milloin seuraava kerran saa täältä.
Ja sitten pienelle poniajelulle tai meidän pieni neiti rakastaa poniajelua, niin me lähdemme pieni poniajelulle. Itse asiassa menee toiselle rundille. Lähdettiin kruisimaan vähän traktorin kanssa kyydissä. Tämmönen kuuluu tähän näin, täällä näin lännen tilaan. Vanhempi pääsee, kunhan lapset maksaa liput, niin pääsee mukaan täällä näin kruiseille. Vähän lähdetään kiesimään. Sallii kyllä tässä näin kyllä, tää tämmönen traktorikyydissä kyllä aivan kivaa. Vähän tuulen pulksahduksia vai mitä nyt sanotaan. Ihan kiva. Iso tila täällä kyllä, kun kattelee tätä. On kyllä lääniä. Päivällä teette tänään vesisota ja mä menen kohta tonne lapsia sekaan varmaan sitten vähän pissyttelen. Katsotaan mitä käy. Ainakin lämmin päivä, vaatteet varmasti kuivuu nopeasti ja kyllä mä kaipaan vähän vettä niskaan. Tänään on ollut Meet & Greetia toimistopojista Olli ja Veikka oli. Niitäkin oli kiva nähdä. Mä laitan vaikka sitten katsotaan sun kuvakin tulee. Mitä me voitettiin? Vesisota! Kastuttiinko? Joo! Hyvä, en minäkään kastunut. Ihan kuiva. Kastuit. Enkä kastunut. Kastuit. Niin. Kotiin päästy. On kertaa. En tiedä välittyykö kameran välityksestä, mutta tuli vähän poltettu itteni. Hölmöydestä kärsii koko kroppa vai miten se olikaan, mutta ei mitään. Päivästä sen verran, että hyvä sää. Mahtava paikka. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä riitti lapsille tekemistä itsellekin myös. On aika kuitti. Mulla loppui siis tosissaan kamerasta akku. Niin ei siinä mitään. Niin sitten tänne kotiin tultaessa tossa noin, että kävi suihkussa, rasvasin itteni sen verran, jos saa pelastettua tätä hommaa, mutta ei mitään. Kyllä reissu oli kyllä ihan mahtava ja lapsille oli hauskaa ja päällimmäisenä ehkä just sillä, että pojalle jäi mieleen, että mönkkäri ja polkuauto on ihan niinku best oli ja tyttärelleni taas oli taas se, että kaikki oli kivaa. No olihan siellä oikeasti. No ihan kiva tommonen loppuviilennys, tommonen vesikin, sotakin oli, niin tälleen näin mörtserinä isona aikuisena. Piti oikein käydä kysymässä, että saako tällä nyt osallistua, mutta tosiaan siis yleinen mielipide tosta koko mestasta, niin aivan mahtava mesta. Siis hieno konsepti ja hienosti toimi siellä kaikki. Ja siis mikä mun mielestä oli ehkä eniten siistein homma oli, kaikki hymyili.
kaikki oli positiivinen henkilökunta ja morjostivat ja juttelivat. Ja yksi asia jäi vähän harmittamatta. En saanut sitä kuuluisaa semmoista, kun mun brändiväri on pinkki. Ja mä en saanut pinkkimansikkalippistä. En sitten millään. No, ehkä sitten toivottavasti jossain vaiheessa heillä tulee verkkokauppaan, niin sitten täytyy hommata se sieltä. Koska olihan se pähän näköinen. Ehkä enemmän semmonen, että täytyy sanoa, että jos pitää, niin mä suosittelen kyllä lapsiperhe. Siellä on kyllä tekemistä ja hinnatkaan ei ole mitään pöyristyttäviä. Siis, jos haluaa mennä viettää ja vähän nähdä maatilaelämää niin ja vähän näin, niin kun oikeastaan jos tietyt asiat maksaa, tietenkin poniajellut ja mönkkärilaajellut, mutta semmoista peruselämiä näkee ja kaikkea souta ja tosiaan tuli nähtyä toimistopojista toi Veikka ja Olli ja pyysin niiltäkin nimmarit tällä aikuisena. Sitten tuli vähän semmonen olo, että no mutta kun kerran se on mahdollista hakea nimmaria ja semmonen, niin miksei käydä sitä tilannetta. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta, kommentoi alas mitä toivot lisää. Ehkä mä nyt sanotaan, että enemmän vähän kuvasin sellaista, mitä lapset touhusi pääpiirteittäin. Ei nyt se ollut se stara siellä. Ruuat totta kai arvostelin, oliko oikeasti kyllä eikä niinku sillä, että totta kai kun joka paikassa ollaan, niin safkat maksaa X, mutta ei ole hirveä kallista. Että aina voi kuvitella, että toi homma pyörii tuolla noin, niin ei se raha ole se niinku sillä, että ei älyttömän hintaisia. Kyllä taas ihan nauttimaan siitä kaikesta ja annokset oli hyvän kokoisia ja sanon tämän, että toivottavasti tykkäsitte videosta ja mä toivotan oikeasti teille. Muistakaa semmonen ehkä näin, että tykätkää, kommentoikaa ja tilatkaa, jos oli tämä kontentti teille oikeasti on se, mitä te haluatte nähdä lisää. Ja kommentoikaa, mitä te haluatte nähdä. Ei mitään. Ciao. Tervetuloa Tervetuloa. Kuvaatko vieläkin?